Okei. Tuossa viikko sitten Annankadulla oli meidän perinteinen joulukuvaelma ja sillä kertaa meillä oli aika lailla pulaa lapsiperheistä. Kuka oli missäkin päin maailmaa. Ja kuitenkin yksi perhe sitten sitoutui, että he ja heidän lapset tulevat sinne. Ja kyllä me pysytään tässä perinteessä, että lapset kuljettavat meitä läpi joulun sanoman. Ja siinä äiti sai vähän aikaa suostutella, kun heillä on tytär ja poika tuossa perheessä. Ja poika selvästi olisi halunnut olla paimen. Ehdottomasti minä haluan olla paimen. Ja äiti tiesi, että jos ei nyt saada paimenta, väki on aika vähissä, niin Marjasta tulee yksinhuoltaja äiti. Ja niinhän sitten kaikki äidilliset taitonsa ja voimansa ja lahjansa käytti suostutellaksi, että kyllä sinä voit olla sitten vaikka vuoden päästä paimen, mutta voisitko tänä vuonna olla nyt Joosef? Ja minä jännityksellä seurasin siitä vierestä, että miten tämä päättyy, mutta äiti ilman painostusta sai poikansa suostumaan sitten Joosefiksi tänä vuonna. En tiedä miksi paimenet ovat monesti niin haluttuja kuitenkin joulukuvaelmassa. Mutta jos katsotaan vähän vaikka paimenien silmin Jeesuksen syntymää, mitä he siellä tekevät ja mikä on heidän roolinsa. Paimenen tehtävä on tullut siitä on tullut enempi meille ehkä tämmöinen sentimentaalinen kuva, koska kuinka moni meistä on ollut paimenessa joskus? Jaska on ollut. Onko ketään muuta, joka on ollut paimenessa? Vau! Auli ja Juhani. Okei, ei täysin niin kuin kadonnut ammattikunta. Silloin kun olimme tuolla Albaniassa, niin viimeisenä päivänä kun kävimme Toivolinnan nuorten kanssa auttamassa siellä sellaisen koulun rakentamisessa, sen remontoinnissa ja niin rakentamisessa, niin siellä pellolla menimme läheltä lammaslaumaa ja siellä oli paimen. Ja mä olin tullut niin tutuksi sen pussikuskin kanssa, että mä uskalsin, että voisitko sä pysäyttää hetkeksi. Ja arvasin, että taas toi Sakari ton kameran kanssa. Mutta mä halusin saada lähikuvan paimenesta, mutta parasta ei ollut se kuva, vaan sitten mä tervehdin tätä paimenta. Valtavan iso käsi. Mullakin on suht iso käsi, mutta kyllä mun käteni hukkui sen paimenen käteen. Ja se puristus, mikä sieltä tuli, se oli paimenen puristus. Se paimen, joka yölläkin nukkui koiran unta. Pienestä rasahduksesta heräsi, että uhkaako mikään vaara mun paimenia. Ja oli valmiina taisteleen millä aseella vaan, että kukaan ei mun lammaslaumaani vie eikä varasta. Paimen, joka kesti kesän helteet, ei välillä ollut paikkaa, mistä saada varjoa. Paimen, jonka kasvot, ne ei ollut niin kuin suomalaisen pehmopojan kasvot, vaan ne oli niin kuin tuulen ja myrskyn tuivertamat elämää nähneet. Paimen, joka samalla oli kuitenkin niin kuin osaa meitä. Me aina vähän arastellaan, jos joku nostetaan esille, joku on niin sanottu johtaja, mutta paimenet oli kyllä johtajia erittäin tärkeässä roolissa pidäessään huolta lampaista, mutta he olivat sitä kansaa, sitä tavallista kansaa, johon ainakin minun sydämeni sykkii. Me kaikki tunnetaan meidän hyvä ystävä Saarisen Joel, joka ehkä loppukesästä soitti mulle. Ehkä jo keskellä kesää, että hänellä on unelma joulusta.
Hän oli kulkenut Hämeenlinnassa puistojen miesten ja naisten keskellä. Ja kysyi heiltä suoraan, mulla on unelma. Mä haluaisin järjestää teille joulujuhlan, jossa te saarnaatte, te puhutte ja mä saan tarjota teille hyvän jouluaterian. Ja niin hän valmisteli sitä. Hän kävi varmaan puistojen miesten ja naisten luona pitkin syksyä, että tulettehan sitten. Minä haluan valmistaa teille jouluateria. Ja sitten hän kysyi minulta, että tuukko mukaan valmistamaan sitä. Ja muistutti vielä, että minä olen jo täällä Hämeenlinnassa ja hän aloitti viime lauantai-iltana valmistelut. Oli siellä, kävivät ostamassa ruokaa sunnuntaina, teki varmaan koko maanantaina valmisteluita ja minä menin tiistaina kello 10 sinne. Ja tämä osuus on, toivon, että ei Joel kuule sitä, mutta kun ei hän halua korostaa itseään, mutta sain selville, että hän oli aamulla kello 3 herännyt tekemään ruokaa. Ja sitten hän illalla 9 jälkeen, 18 tunnin työpäivän jälkeen, sitten alkoi vetäytyä, kunnes alkoivat sitten puhelinsoitot tulee ja hän oli just päässyt uneen, niin mä kuulin viereisestä huoneesta, hän oli just päässyt uneen, niin jollain ystävällä oli sieluhätä ja soitti kello 1 suunnilleen hänelle apua. Mä ajattelen, että joka leikkiin lähtee, se leikin kestäköön, että siinä. Ja sitten hän 4 heräsi jälleen valmistamaan. 4 aivan suunnattoman upeata täytekakkua. Ja sitten 34 astiaa. Siellä oli suunnilleen 20 ruokalajin menu. Ja Joel sanoi, että minä en halua mitään päiväyksellä pilattua ruokaa puistojen miehille ja naisille tarjota. Mä tarjoan niille kunnon menuun. Ja sitten kun lähestyi tuo kello 4 iltapäivä ja jo 3:30 tuli ensimmäiset vieraat. Ja tuli semmoinen 10-15 ihmistä ja sitten niiden tulo lakkas. Mä näin Joelin ilmeen. Ja sitten hän jopa sanoi sen ääneen, että toivon mukaan tulee vielä lisää. Ei kai se tässä nyt ollut. Ja yhtään puiston miestä ja naista ei vielä näkynyt. Ja Joelin sydän alkoi pamppailla. Ja mäkin menin sinne ulos. Ja sitten siellä alkoi tulla ystäviä, nuoria. Joo. Tätä yskeä on jatkunut pitkään. Mä oon käynyt lääkärissäkään, mutta ei saanut selville, mistä se johtuu. Oisittepa nähneet sit Joelin ilmeen, kun näitä ystäviä, jotka oli kesän nähnyt, niitä alkoi tulla. Hän meni avoimin syli, halasi jokaisen varmaan 5 kertaa. Ja ihanat, että te tulitte. Ja luettehan jouluevankeliumia. Niin he sitten, niin me saatiin sitten kuulla. Ja meillä oli aivan suunnattoman upea joulujuhla kansan keskellä. Tavallisen kansan, niin kuin olivat paimenet. Kiitos. Paimenet saivat olla ne jouluevankeliumin välittäjät. Me kaikki muut ollaan toissijaisia. Jopa silloin se kansa. Paimenet oli ne, jotka kuulivat enkelien viestin. Ja he kuuntelivat hyvin. Ja he veivät tuon viestin eteenpäin. Aika erikoista, että Jumala valitsee paimenet niin kuin välikappaleisiin. Joskus mitä ihminen on ikään kuin mitä arvovaltaisempi tai isommalla niin kuin asemalla tai semmoisella välittyy, niin sitten me jotenkin aletaan kuunnella häntä erilaisella korvilla. Miten me oltaisiin kuunneltu niin kuin
paimenia. Jumala valitsi juuri nämä paimenet. Hän halusi varmastikin viestiä, että älä katso sanan saattajaan, vaan ota vastaan sana. Sanoma oli tärkein, mutta ihana, että Jumala valitsi juuri nuo paimenet. Ja niinpä kun he, jos katsotaan taaksepäin tätä joulukertomusta, vähän sieltä, sieltä Luukkaan evankeliumista, niin kun enkelit olivat menneet takaisin taivaaseen, paimenet sanoivat toisilleen, nyt Betlehemiin, siellä me näemme sen, mitä on tapahtunut, sen, minkä Herra meille ilmoitti. Ja sitten tämä aivan lopussa täällä, paimenet palasivat kiittäen ja ylistäen Jumalaa siitä, mitä olivat kuulleet ja nähneet. Kaikki oli juuri niin kuin heille oli sanottu. Paimenet palasivat kiittäen ja ylistäen Jumalaa. Jumala oli saanut kohdata nämä paimenet. He palasivat kiittäen ja ylistäen. Toiset oli ehkä vaan niin kuin ihmeissään, mistä he kertoi. Mutta Jumala oli muuttanut paimenten sydämen. Roomalaiskirjeessä meille sanotaan roomalaisten 10 ja 17. Usko syntyy kuulemisesta, mutta kuulemisen synnyttää Kristuksen sana. Usko syntyy kuulemisesta, mutta kuulemisen synnyttää Kristuksen sana. Joskus, en tiedä onko teillä ollut samaa tilannetta, valitettavan, tai aina välillä, ehkä ei ihan valitettavan usein, mutta aina välillä me vähän kisataan vaimon kanssa, että minä sanon, että ethän sä kertonut mulle siitä. Ja sitten hän sanoi, että kerroinhan mä sulle, mutta sä et kuunnellut. Ja sitten se voi joskus käydä toistepäin. Me kuunnellaan ja me ei kuunnella. Me kuullaan ehkä sanat, mutta ne menee ohi meidän sydämen. Tämä paimenten kuuntelu, kun he kuulivat enkelien viestin. Ehkä siksi Jumala valitsi nämä paimenet. Ne oli tottunut suoraan toimintaan ja elämään niin kuin siellä täydellä ruumiilla ja sielun ja sydämellä. Siinä ei ollut mitään kaksinaismieltä tai asian velvollisuuden väistämistä, vaan he olivat siellä, ottivat vastaan Jumalan sanan ja kuulivat sen. Täällä kerrotaan myöskin toisesta, joka kuuli. Ja jälleen katsotaan hiukan tänne loppuosaan tätä kuvausta. Mutta Maria kätki sydämeensä kaiken, mitä oli tapahtunut, ja tutkisteli sitä. Maria kuuli enkelin viestin myös. Hän oli saanut sen aikaisemmin, että sinun kauttasi on syntyvä vapahtaja. Joskus, kun me luemme Raamattua, me saatamme lukea sitä ikään kuin tietokirjaa. Mutta vaaditaan aika paljon, että meidän sydämemme pysähtyy sen äärelle. Tässä mun vaimoni on saanut kestää mun
käytännön asioiden aikaansaamista. Meidän takka on ollut remontissa tosi pitkään, eli lähinnä siinä on ollut semmoinen suoja edessä. Hän sanoi, että ja jouluksi hän haluaa ton suojan pois. On takka valmis tai ei? Ja kuukausi sitten mä soitin muurarille, että olisiko sulla mitään aikaa tulla viimeisteleen se. Ja tällä viikolla hän sitten soitti, että nyt mä oon saanut kaikki urakat, ei kaikki, mutta sen ison urakan tehtyä, nyt mä voisin tulla. Ja hän sai sitten, mulle on tullut nyt jouluevankeliumi kotia, kun takka on valmis ja vaimo lepää. Mutta tämä oli ihana muurari, oli niin kuin paimen. Hän rakentaa käsillään, mutta hän on myöskin syvällisesti Jeesuksen opetuslapsi. Eilen illalla hän oli tuolla Vivamossa. Hän sanoi, että mä oon Herodeksena tällä kertaa ja nyt mä saan tappaa kaikki. Kesällä hän oli ollut Pietarina. Mutta hän sanoi, että kerran mulla oli niin vaikea saada yhteyttä Jumalaan, että tuntui, että on niin kuin semmoinen muuri edessä. Sanoi, että mä istuin siinä mun tuolillani kotonani ja mä rukoilin, että Herra, kosketa mua, lähesty mua, tule mun sisimpääni. Ja hän sanoi, mä olin 40 minuuttia ollut siinä rukouksessa ja sitten Jumalan henki laskeutui hänen ylleen ja puhui hänelle. Maria ei ainoastaan, se on niin kuin tiedätte, on sellaisia retkeilijöillä pieni takki, joka menee tällaiseen muotoon. Ja sitten kun se avataan, niin vähitellen siitä tulee iso. Jos Jumalan sana saa vaikuttaa meihin, niin se on niin kuin pieni kätkö, jota kun me luemme ja tutkimme, se avautuu ja alkaa täyttää ja antaa meille elämää. Mutta Maria ei vain kuunnellut tuota sanaa, vaan hän kätki sen sydämeensä. Se alkoi muuttaa häntä. Ja näin se, mikä meille on ikään kuin toisen polven tietoa, me ei eletty paimenten aikaa, me ei edetty edes apostoleiden aikaa, mutta Jumalan sana on meille annettu. Ja kun se alkaa tuottaa hedelmää, niin silloin me saamme tai kun me toistepäin, kun me saamme uskon ja luottamuksen Jeesukseen, niin se tuottaa meille hedelmää. Tajun, että nyt on aika mennyt aika pieneen vähin, että tuolla on mutta vaikka viimeisenä pieni vielä tarina. Tässä viikolla meidän tytär kirjoitti meidän perhe WhatsAppiin ja hän antoi mulle luvan, että mä saan sen julkisestikin kertoa. Ne oli panemassa joulukuuseen valoja ja Kristiina sanoi, että heillä on sekä semmoinen kirkasvalkoinen joulukuuden valo, että sitten on semmoinen pehmeän keltainen. Ja hän kysyi sitten keskimmäiseltä Joonatanilta, että kumpaa hän halusi. Ja Joonatan sanoi, että hän tykkää siitä keltaisesta valosta. Seuraavaksi hänen isoveljensä tuli sinne huoneeseen, Peetteri, ja hän kysyi häneltä samaa. Ja hän sanoi, että minä tykkään siitä valkoisesta valosta. Hän perusteli sitä, että meidän pitäisi valita jotain sellaista valoksi, joka muistuttaa meitä Jeesuksesta. Ja hän oli kuullut, että Jeesus on kirkas ja valkoinen, kaikkein valkoisin koko maailmassa. Ja hän päätteli, että sen takia me ajattelemme Jeesusta, kun näemme tuon valkoisen valon.
Sitten pikkuveli tulee takaisin huoneeseensa ja hän tuo oman näkökulmansa. Mutta keltainen on kuin aurinko. Ja Jumala teki auringon. Ja Jumala on voimakkain ja paras, sanoo Joonatan. Niinpä he päätyivät sitten keltaiseen valoon. Ilmeisesti myös Peter hyväksyi veljensä perustelut. Tässä nyt jäi tällaisia vähän ehkä satunnaisia ajatuksia sekä näistä paimenista, jotka itse saivat kokea Jumalan viestin, jotka välittivät sen kansalle, kuin tämän ajan pienistä paimenista, kuinka he kokivat Jumalan viestin ja kuinka joulun valot ennen kaikkea niiden pitäisi kertoa Jeesuksesta. Että Jeesus on kirkkain, mutta hän on myös voimakkain ja paras. Rukoillaan. Rakas Jeesus, kiitos, että saamme seurakuntana ja vielä jopa koko maailmana, ainakin siellä, täällä ja kaikkialla juhlia vapahtajaamme, joka syntyi keskellemme ja toi elämän, toi armon ja toi totuuden. Herra, suo myöskin, että joulun aikana voisimme muistaa rukouksessa ja mahdollisesti myös jollain konkreettisella tavalla jotakuta, joka on yksin, joka ehkä viettää joulunsa yksin. Sinä, Jeesus, olisit häntä lähellä, mutta että me myös muistaisimme toinen toisiamme. Herra, kiitos, että lähetit sanomasi tavalliselle kansalle, joka muutti heidät niin, että he lähtivät kiittäen ja ylistäen Jumalaa. Anna tämän hengen, Herra, heijastua meidänkin arkeemme, että kiitollisuudella ja ylistyksellä syvällä sisimmässämme kohtaamme elämämme haasteita. Välillä niitä nurjempiakin puolia, mutta Jeesuksen läsnäolossa. Ja anna meille sydäntä kaikkia kansankerroksia kohtaan. Suo, että sydämet voisivat koskettaa sydämiä tänäkin jouluna. Jeesuksen nimessä. Amen.